No niin, tervetuloa taas tähän Kiinteistöautomaation omaan podcastiin Kysy kiinteistöautomaatiosta. Meillähän on mahdollisuus vaikuttaa tähän sisältöön, jos te lähetätte sähköpostia info@adair.fi, niin saatte esittää omia ideoita tai palautetta, niin kehitämme tätä lisää. Ja tämä podcastihan on näkyvissä tuolla YouTuben kautta sekä Spotifyn kautta voit kuunnella autossa tätä. Tänään me ollaan täällä Motivan tiloissa ja meillä on aiheena kiinteistöautomaation lakiuudistukset. Ja meillä on tänäänkin täällä asiantuntijavieraita. Ja tänään ollaan saatu asiantuntijavieraaksi Motivan johtava asiantuntija Jaakko Ketomäki. Ja tässä vakoilin tuolta kotisivuilta, että oli vastuualueena kestävä rakentaminen ja kiinteistö. Pitääkö paikkansa? Suurin piirtein joo. Energia-asiat, kiinteistö ja älykkyys. Tämän tyyppisten asioiden kanssa tekemisissä. Tervetuloa. Ja sitten toisena asiantuntijana toimii Granlundilta Smart Building liiketoimintajohtaja Vili Tuomisaari. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Tähän on aiheena tosiaan kiinteistöt. Meillä kuluttaa 1/3 meidän energiasta ja tuo 1/3 noin hiilijalanjälkeen. Ja nythän me niillä EU-lakiuudistuksilla ja tietenkin näillä kotimaisilla halutaan tätä energiankulutusta hiilijalanjälkeen vähentää. Ja nyt tässä keskustellaan näistä ajankohtaisista aiheista, mitä nyt tällä rintamalla kuuluu. Mutta ihan alkuun haluaisin vähän kysyä teidän taustoista, että jos Jaakko sulta saan kysyä ensiksi, että mikä on teidät tuonut tämän alaan, tämä on hieno ala, niin nykyisestä työtehtävästä ja kauanko olet ollut tekemässä tällä alalla ja mikä on juuri tällä alalle tuonut? No niin, Motivallahan minä olen ollut semmoisen 4 vuotta hommissa ja taustaa on VTT:n rakennuspuolelta alun perin silloiselta TK:lta valmistunut valaistustekniikasta, mikä on tietysti osa talotekniikkaa. Sitten tuli laajennettua näkökulmaa näihin energia-asioihin, että päädyin sitten Motivalle. Motiva sinänsä on siis valtion kestävän kehityksen yhtiö. Tehdään valtion sidosyksikkö, tehdään ministeriölle valtiolle asioita ja tytäryhtiön kautta sitten yrityksille ja kunnille. Ja pyritään sitä kestävää kehitystä edesauttamaan. Ja niin kuin sanoit, niin rakennusten energiankulutus on aika suurta, niin se on yksi merkittävä osa tätä hommaa. Talotekniikka on mielenkiintoinen ala ja siinä on melkoinen säästöpotentiaali talotekniikkaa oikein säätämällä. Niin tämä on hieno homma. Joo. Ja sitten Vilille esittäisin ihan samat kysymykset, että mikä tämä sun yritys on ja työtehtävä siellä ja mikä on saanut tälle alalle tuen? Joo, eli Granlundhan on Suomessa markkinajohtaja-asemassa näissä rakennuksiin liittyvissä suunnittelu- ja konsultointipalveluissa. Tarjotaan oikeastaan kaikkea, mitä rakennettuun ympäristöön voi tarvita. Ja itse Granlundilla tosiaan, niin kuin sanoit, niin johdan tätä meidän älyrakennusliiketoimintaa, mutta sitten toinen hattu päässä on sitten myös ryhmäpäällikkönä rakennusautomaatiosuunnittelussa ja konsultoinnissa. Eli on aika sellainen hyvä läpileikkaus vähän kaikkeen talotekniikkaan, mitä nykyään kiinteistöistä löytyy. Granlundilla on nyt ollut reilu 4,5 vuotta, 5 vuotta tulee kohta täyteen. Ja samalla se on oikeastaan niin kuin oma kokemushistoria tässä kiinteistöjen parissa. Et pari vuotta ennen sitä olin enemmän tuolla tilaajan puolella sitten, että omia kiinteistöjä kehitettiin silloin pienimuotoisiin investoinnein, niin sitä kautta ehkä pääsi vähän tähän alaan kiinni. Ja sitten automaatio yleisesti aiheena on sitten koulupenkiltä tarttunut mukaan. Ja sitten tosiaan tämä läpileikkaava kuva tästä talotekniikasta niin tulee tuosta automaation kautta tosi hyvin. Ja nyt älyrakennusten kautta sitten ehkä vielä vähän kattavammin. Niin tosi monipuolinen, kiinnostava ala, niin sitä myöten sitten ehkä tähän päätynyt. Joo, kyllä. Ja teillä molemmilla on varsin hyvät näköalat tähän rakentamiseen ja kiinteistöautomaatio-alaan ja tähän kehitykseen, missä juuri nyt mennään. Ja täällä meillä niin kuin aiheena tänään on valtavan iso aihe. Me tänne pintaraapasu saadaan tähän aiheeseen, kenties osa 2 joskus myöhemmin tehdään tarkennettuna, mutta niin tässä oli tarkoituksena nyt on hyvin pinnalla
tämä rakennusten älyindikaattori SRI, Smart Readiness Indicator, ja siinähän on nyt juuri sitten tämä Suomen testaus menossa ja testataan, miten ne soveltuu tähän Suomeen. Ja jos mä tuon ihan lyhyesti toimittajan näkökulmasta yritän tätä niin kuin visualisoida, mitä tässä puhutaan, niin siinähän on niin kuin läpileikkaus koko kiinteistö. Että siinä on kiinteistön lämmitys, lämmivesi, viilennys, ilmanvaihto, valaistus, sähkön tarve, sähköautoilla taas lämminen ulkovaippa, valvonta, säätöominaisuudet mukana ja näitä sitten katsotaan ristiin. Siellä oli energian tehokkuutta, huollon tarvetta, käyttömukavuutta, sopivuutta, informaatiota, hyvinvointia, energiaa, joustavuutta ja tämän energian varastointia. Että tällä läpileikkauksella saadaan jo aika hyvin niin se kiinteistö katsottua, että mitä siellä on, mutta mitä se sitten on itse asiassa, että meille kaikillehan on nyt tuttu tämä kiinteistön energialuokitus, tämä A:sta G:hen, ja se on meille tuttua, mutta miten tämä ei ole sama asia, varmaan Jaakko voit siitä vähän voin ehkä kertoa tästä jotakin. Tämä SRI, rakennusten älyindikaattori, se ilmestyi tuonne rakennusten energiatehokkuusdirektiiviin tuossa vuonna 2018. Ja sitten siihen kehitettiin arviointimenetelmä, millainen se voisi olla. Ja tämän arviointimenetelmän ajatuksena on, niin kuin sanoitkin äsken, niin pilkkoa rakennuksen talotekniikka niin sanotusti pikkurahoiksi. Eli sieltä niin kuin käydään läpi niin kuin, palvelu tai teknologia kerrallaan, millä tasolla se on siinä rakennuksessa. Ja älyindikaattori ajatuksena ei ehkä niinkään ole parantaa sitä energiatehokkuutta. Se tulee energiatodistuksen puolelta sitten enemmänkin. Mutta tavallaan mahdollistaa se energiatehokkuuden parantaminen ja mahdollistaa niin sanottu kulutusjousto, että rakennus voisi käyttää energiansa ennakoidusti ja se voisi olla niin kuin osana energiaverkkoa. Eli arvioida tämmöisiä valmiuksia sen rakennuksessa. Ja nythän älyindikaattori ei sinänsä, se ei ole mitenkään pakollinen vielä sen arviointia tehdä. Ja nyt on menossa tämmöinen testaushanke Suomessa ja myös muutamissa muissa EU-maissa. Ja koitetaan löytää semmoista kansallista menetelmää, että kuinka se nimenomaan Suomessa voisi toimia hyvin. Ja siinä on tiettyyn rajaan asti rakennusten energiatehokkuusdirektiivi antaa siihen raamit, että millainen arviointimenetelmä pitää olla, mutta siinä on aika paljon kansallista liikkumavaraa. Ja nyt sitä haetaan ehkä rajoja, että miten sitä Suomessa voisi arvioida. Siellä on joitain tiettyjä osioita tai alueita, mitkä ei ehkä ihan Suomeen sovellu, ja näitä nyt sitten ollaan tässä etsimässä. Joo, ja tässä energialuokituksessa meillä on nämä tutut kirjaimet A:sta G:hen. Miten nämä sitten arvioidaan, nämä SRI? Joo, se on tällä hetkellä se menetelmä, mikä on, niin sieltä tulee prosenttiarvo 0–100, mutta on olemassa ajatuksia myös, että siinä on tämmöinen luokittelu A:sta eteenpäin olemassa. Sitten se ei ole vielä valmis, eikä tästä ole niin tavallaan kansallista lainsäädäntöä olemassa, että mitkä ne luokat tulisivat, mutta varmaan saman tyylinen asia. Mutta tosiaan tämä on ennustaminen on vaikeaa, varsinkin tulevaisuuden ennustaminen, mutta tulee varmaan olemaan jollain tavalla ehkä rinnakkainen sen energiatodistuksen kanssa. Mutta nämä käsittelee samaa rakennusta hiukan eri näkökulmasta. Eli silloin, jos haluaa kuulua parhaaseen AA-ryhmään, niin molemmista voi saada sen. molemmista voi saada, joo. Kyllä. Hyvän älyindikaattorituloksen saaminen edellyttää sitä niin kuin vahvaa kulutusjoustomahdollisuutta, energiavarastoja ja tämmöisiä asioita. Nämä on niin kuin suuressa roolissa siinä. Kyllä, eli juuri se, millä tavalla se pystyy reagoimaan muutoksiin. Juuri näin. Joo. Miten ymmärsin, että Granlundin kautta olet päässyt sitten ihan testaamaankin jo tätä uutta lakiehdotuksia, että miten se soveltuu tänne Suomen olosuhteen. Haluatko siitä kertoa? Joo, meiltä Granlundilta on tosiaan 3 henkilöä mukana tuossa testauksessa ja Jaakko sanoi, että 2018 se ilmestyi näihin papereihin, niin ollaan kyllä siitä asti jo niin kuin tutustuttu aiheeseen. Mutta nyt jos tämän testaushankkeen puitteissa kommentoi, niin kyllä se pääasiassa niin kuin näyttäisi aika hyvin Suomeenkin soveltuvan.
mutta niin kuin Jaakko sanoi, niin siellä on näitä varaavia rakenteita, mitä Suomessa harvemmin on. Energian varastointi on vielä aika vähän. Sitten dynaaminen ulkovaippa nyt on ainakin sellainen, joka Suomessa aika vähän on aiheuttanut huolia vielä, että ikkunoita vähemmän availlaan ja suljetaan. Että se on enemmän sitten tuonne ehkä Keski-Eurooppaan suunnattu vaatimus, mutta pääasiassa tosiaan on ihan hyvät teemat sitten myös Suomeen, että just tämä interaktio verkkojen kanssa niin on sellainen, mikä luultavasti tulee, vaikka tällä hetkellä vielä aika vähillä on. Joo, eli tämmöinen testaus, niin niitä sitten, kun tämä ehdotus sitten viedään sitten ilmeisesti lain puutteeseen, että tuleeko se sitten niin kuin lakisääteiseksi jollakin aikataululla? Joo, tällä hetkellä nythän on siis tekeillä uusi luonnos tai uusi versio rakennusten energiatehokkuusdirektiivistä, EPPDstä puhutaan yleensä. Ja siitä on nyt 3 eri ehdotusta, on EU-komission, EU-parlamentin ja Euroopan neuvoston ehdotukset. Nämä poikkeavat jonkun verran toisistaan. Ehkä tämän SRI:n osalta, rakennusten älyindikaattorin osalta, niin yhteinen suunta näissä on se, että tämä arvion tekeminen tulisi pakolliseksi suurempiin rakennuksiin. Siellä on pikkusen eroa niissä, että kuinka suuri lämmitysteho tai ilmanvaihtoteho rakennuksessa pitää olla, mutta suunta näyttäisi nyt siltä, että se arvio pitäisi tavallaan tehdä. Mutta tietenkään nyt ei sitä vielä mitään vaatimuksia, että minkä tasoinen älykkyys rakennuksella pitäisi olla, vaan puhutaan arvion tekemisestä. Ja samantyyppinen se on tietysti energiatodistuksen aikana, että se lähti niin kuin pienestä liikkeelle. Ja tietysti pelkästään jo se, että arvio tehdään, niin silloin kiinteistön omistajat saa tietoa, että mikä se rakennuksen älykkyyden taso tällä hetkellä on. Ja arvion yhteydessä pitäisi saada myös hyviä toimenpide-ehdotuksia, miten sitä voisi parantaa niin, että se olisi kustannustehokasta. Joo. Tämä on se ajatus siinä. Miten teillä, kun te teitte tätä jo arvioa niin ensimmäisten joukossa, niin tuliko siinä teillä sitten esiin tällaisia ehdotuksia, miten sitä voidaan parantaa kiinteistöä? Joo, kyllä sehän nyt on tosiaan se pääpihvi siinä, kun näitä tehdään ennen kuin se on laissa velvoitettu, että sertifikaattia harva tässä vaiheessa vielä haluaa mainostaa sitä omaa prosenttilukua, mitä saavutetaan. Et enemmän se on just sitä, että tunnistetaan niitä kehityskohteita. Joo. Ja pystytään sitä kiinteistön korjaus-saneeraussuunnitelmaa sitten päivittämään sen mukaan. Että ollaan muun muassa tuonne meidän pääkonttorille Malmille tehty vastaava harjoite, että silloisen SRI-ohjelman kautta niin arvioitu, miten se meidän toimisto niin kun siihen vastaa ja sitten tunnistettu niitä parannuskeinoja. Lähdetty muun muassa senkin pohjalta sitten parantamaan sitä omaa toimistoamme. Joo. Ja niin kuin tuossa tuli esiin, niin tässä niin kuin käytiin niin kuin täysi läpileikkaus sen kiinteistön niin kuin tähän tekniikkaan. Ja kuinka kauan tämän tekemiseen, oliko tätä monta henkilöä ja suurin piirtein mikä kokoinen kiinteistö, että kauanko tämmöinen testaamisen pitäisi parata aikaa? Joo, se motivaltahan saatu ohjearvo on puoli päivää - 1 päivää, mutta se riippuu tosiaan tosi paljon siitä, että minkä kokoinen kiinteistö ja miten se nykydokumentaatio on tehty, löytyykö se ja onko se kattavaa tai ajantasaista. Kyllä. Et helpoimmillaan se menee suunnitelmia läpikäymällä, että miten mitäkin tiloja pyöritetään ja mitä palveluita sieltä löytyy, mutta sitten isommissa kiinteistöissä voi sitten joutua siellä useamman päivän aikana jalkautua kohteeseen ja käydä niitä eri ratkaisuja läpi, että se on vaikea antaa mitään sellaista yksiselitteistä aikaa. Puolesta päivästä pariin päivää varmaan on sellainen. Ja siitä tulee sitten kiinteistön omistajalle tämmöinen selkokielinen niin sanottu raportti, josta hän sitten pystyy ymmärtämään, että... Joo, se toki sovitaan aina tapauskohtaisesti, että mitä tilaaja toivoo siltä arvioinnilta. Että yleensä se on sitten just selkokielinen raportti, että mikä on hyvin, mikä huonosti, että mitkä on sitten ne helpoimmat korjaustoimenpiteet, miten voi sitä omaa tulosta parantaa. Joo, kun nämä asiat korjattaisiin, niin päästäisiin parempaan luokitukseen. Kyllä, just näin. Joo. Sanon vielä, tästä on olemassa sellainen luonnos, tavallaan sen sertifikaatin todistuspohjaksi, semmoinen testauksen yhteydessä annetaan.
Se on siinä mielessä hyvä, että se antaa niin kuin tietyt pisteet näille eri arvioiduille osa-alueille, eikä pelkästään kokonaissumma. Että se ei ole jonkun verran jakaa, että missä on niin kuin monttu ja missä ollaan kenties korkeammalla tasolla. Niin se on hyvä asia. Ja tietysti myös nämä toimenpide-ehdotukset siinä, niin se on sitten. Kyllä, eli hyvin pienelläkin voidaan päästä sitten jo seuraavaan, jos se on siinä lähellä. Ja SRI:tä voi käyttää myös niin kuin työkaluna, että se on osa jotain laajempaa automaatiokartoitusta. Näin varmaan jossain toimittukin, että se on niin kuin lähtökohta. Sitten sen jälkeen aletaan niin kuin tekemään toimenpiteitä, mikä olisi juuri tässä kiinteästi järkevää. Se on hyvä tämmöinen yhteinen lähtökohta. Joo, ja kannattaa ottaa nimenomaan hankkeessakin sitten myös työkaluiksi hankesuunnittelussa, hankekehitysvaiheessa, että pystyy SRI:nkin pohjalta vähän miettimään, että mitä lähdetään tavoittelemaan. Että kun se nyt oletusarvoisesti tulee pakolliseksi jollain tavalla, niin se on hyvä nyt jo sitten huomioida hankkeessa, mitkä on käynnistymässä. Aivan, että se tulee, tässä heitettiin, oliko se mahdollisesti 2024 tai? Ei ihan niin pian. Siinä päivämäärät myös näissä direktiivin ehdotuksissa jonkun verran heittää koska se olisi, mutta se on lähivuosina joka tapauksessa. Niin, näin sanoisin. Mutta kiinteistön elinkaarisuunnittelussa tuo vuosikin on monesti lyhyt aika, kun sitä lähdetään suunnittelemaan. Niin se on hyvä ottaa se huomioon, että tämmöinen on tulossa sinne sitten. Kyllä, ja sieltä löytyy sitten tosiaan vastauksia tähän energiamurrokseenkin, mikä on käynnissä, että siellä on tosiaan niitä kulutusjoustoa ja energiatehokkuutta, niin siellä on tosi hyviä poimintoja, mitä kannattaa huomioida, oli SRI tulossa tai ei. Kyllä, eli toisin sanoen tätä voisi niin kuin vähän verrata, se voisi olla tämmöinen katsastus, niin kuin autoillakin on katsastus, niin sellainenhan tämä on. Kiinteistön katsastus, josta saa sitten niin sanotut paperit, että onko G-ssä vai A-ssa vai jotain sieltä väliltä. Paitsi, että tästä ei tule hylkyä ainakaan vielä toistaiseksi. Niin kyllä. Joo, mutta tämä on tosi niin kuin varmaan niin kuin tervetullut tuohon, että me saadaan tämmöinen yhtenäinen linja ja sitten se on koko Euroopan laajuinen. Ja siitä ymmärsin teidän puheesta, että pohjatyö, mikä on siellä EU:ssa tähän tehty, niin se on hyvin tehty, että tässä ei niin kuin isoja muutoksia tule tähän Suomen tarkastuksiin. Ja palautekierrokset on vielä käymättä. Että testauksen yhteydessä testaus etenisi niin, että on tehty nyt aika monta arviota asiantuntijoiden toimesta. Niitä on 50-100 välillä tällä hetkellä palautettu, 100 pitäisi ehkä päästä. Käydään ne läpi, mitä huomioita niistä on tullut. Eli nyt keskitytään ennen kaikkea niihin huomioihin, ei ehkä niinkään niihin nyt saatuihin pisteisiin, koska se riippuu arvioitsijasta, miten minkäkin kohdan tulkitsee siellä. Se niin kuin tulkinta erimielisyyksiä tai epäselvyyksiä ehkä. Ja sitten pidetään tässä syksyn aikana alkukeväästä joitain työpajatilaisuuksia, voi antaa palautetta myös vapaasti tästä asiasta. Joo. Ja koitetaan löytää semmoinen malli, mikä, että jos se Suomessa tulee käyttöön, että siitä olisi oikeasti hyötyä. Että kun saat hyvän SRI-arvon talosta, niin se rakennus olisi silloin oikeasti myös hyvä. Niin tämä on tietenkin tavoite siinä. Joo, kyllä. Joo, ja nyt tässä huomautuksena, että nyt tosiaan ollaan niin kuin syksyssä 2023, eli nämä testaukset on sitten tänä vuonna käynnissä ja päättymässä, ja sitten niiden mukaan sitten päästään sitten tässä eteenpäin. Aikataulu tällä testaushankkeella niin kuin ensi vuoden toukokuun mennessä, mutta tänä syksynä pitäisi päästä aika pitkälle jo. Joo, kyllä. Joo, eli varsin kiinnostavia asioita tulossa ja saanut hyvin positiivisen palautteen, mitä on kuullutkin eri tahoilta, että tämmöinen on tervetullut. Sitten hypätään toiseen aiheeseen, eli meillä on sitten tämmöinen niin paikallinen eli ympäristöministeriön eli rakennusten energiatehokkuusdirektiivi, joka on tämmöisellä 733/2020. Ja sehän on nyt jo niin kuin lainvoimainen ja se on edennyt. Ja sen ehkä paremminkin tunnetaan tällä hetkellä tämmöistä niin kuin sähköautojen lataus, koska nämä sähköautot on nyt yleistynyt
rakennuksiin on niitä kovalla vauhdilla laitettu. Mutta mitä teillä on tästä, miten tämä on otettu käyttöön kiinteistöissä, että se on nyt ollut jo pari vuotta, kun se on tullut lainvoimaan? Sitä luokkaa, joo. Joo, tähän perustuu myös siihen rakennusten energiatehokkuusdirektiiviin. Siellä oli tiettyjä vaatimuksia rakennusten automaatiotasolle ja sähköautojen lataukselle. Ja nämä sitten vietiin Suomen lainsäädäntöön aika lailla semmoisena kuin ne oli siellä direktiivissä, jotenkin tämä automaatio-osuus. Tästä laista ehkä on jäänyt, tästä puhutaan nimenomaan niin kuin latauspiste-lakina. Se on jäänyt tosiaan hiukan vähemmällä huomiolle se, että siellä on myös vaatimuksia rakennusten automaatiotasolle siinä laissa. Ja sehän tulee voimaan 25, se oli sitten, niin kuin, että pitäisi olla tietty automaatiotaso kaikissa tietyn tehotason ylittävissä rakennuksissa. Joo. Ja nyt se koskee tällä hetkellä uusia ja peruskorjattavia rakennuksia. Kyllä, ja tosiaan se oli tarkoitettu näihin 290 kilowattia suurempia. Joo, se on se tehoraja, että suurempia kiinteistöjä. Joo, eli ei puhuta sitten näistä omakotitaloista. Joo, ja ei-asuinrakennukset on kysymyksenä vielä. Että. Kyllä. Joo. Minkälainen olet kuullut kentältä, miten tämä on otettu käyttöön? Onko siitä minkälaista palautetta kuulunut? No aika vähän palautetta kuuluu, että ehkä myös vaikuttaa siihen, miksi se on ollut latauspiste-lakina, on, että Suomessa on ehkä yleisesti tuo kiinteistöautomaatio aika hyvällä tasolla. Joo. Tätä oli Suomen ympäristökeskuskin silloin jotain vuosia sitten arvioinut, että olikohan nyt 8000 reilu kiinteistö, jotka tämän lain alle kuuluu, niin käytännössä kaikissa on jo automaatiojärjestelmä tai sitten tulisi jo tässä aika rajojen puitteissa uusittua lainmukaiseksi. Joo. Että kyllä se niin kuin pääasiassa on ihan hyvin jo tällä hetkellä huomioitu. Että tietty voi olla, että sieltä jostain raoista löytyy vielä kiinteistöjä, jotka ei omaa rakennusautomaatiojärjestelmiä eikä omistaja ehkä tiedä tällaisen lain olemassaolosta. Että siinä alkaa sitten ehkä vähän tulla kiire, jos ei ole suunniteltu uusintaa ja tässä on enää reilu vuosi aikaa saada se toteutettua. Niin, kun nyt ollaan syksy 2023, niin enää reilu vuosia sitten tämä uusi laki on jo kaikissa näissä kiinteistöissä pitäisi olla mukana. Ja siinähän oli jotain näitä Resa teettämiä Suomen ympäristökeskuksen raportteja ja niissä kuitenkin aika hyvin oli saanut palautetta, että niin kuin mainitsit, että kiinteistöautomaatio on aika hyvin. Joo, mukana. Kyllä. Et käytännössä kaikissa isommissa rakennuksissa, jotka tämän lain piiriin tulisi, niin niistä löytyy joku automaatiojärjestelmä. Et siellä on sitten sellaisia, joissa on ehkä vanhempaa järjestelmäkantaa, että niihin tämä saattaa vaikuttaa sillä, että uusinta aikaistuu sitten muutamalla vuodella. Mutta se on tosiaan muutamia vuosia sitten tehty se arvio, olisiko ollut 2018, eli näistäkin varmasti suuri osa on jo ehtinyt toimia. Kyllä, eli tämän lain kautta sitten sen arvion mukaan mainitsit, että aikaistuisi 1-5 vuodella, eli ilman tätä lakia niin se on vähän niin kuin porkkana, että pitää saada ne kuntoon, että ollaan sitten lainvoimaisia. Joo. Mutta tietty tässä on hyvä olla parempiakin motivaattoreita kuin laki, että kyllä sillä järjestelmän uusinnalla pystyy sitä energiatehokkuutta tosiaan sitten lähtökohtaisesti parantamaan aika hyvinkin. Joo. Varsinkin jos se nykyinen järjestelmä on sellaisella tasolla, että se ei täytä tämän lain vaatimuksia, jotka ei kuitenkaan ole liian vaativia. Kyllä, eli voisiko sanoa, että tämä laki on se minimi, mikä täytyy, mutta yrityksellä on se tahtotila mennä yläpuolellekin sitten. Joo, kyllä. Joo, kyllä. Mutta se on hyvä, että meillä on tällaisia minimiä, että nämä vähintään pitää saada kuntoon. Uudet automaatiojärjestelmät mun käsittääkseni täyttää hyvinkin. Ne pystyy seuraamaan energian käyttöä, mikä on tietysti yksi vaatimus tuossa. Joo, ja sitten tosiaan kaikkea, mitä laki vaatii, ei ole pakko sillä kiinteistöautomaatiollakaan toteuttaa, vaan siinä voi käyttää useampaa järjestelmää täyttämään ne vaatimukset. Et monilla on käytössä niitä omia raportointi- ja seurantapalveluita, että kaikkea ei ole pakko siinä kiinteistön omassa automaatiojärjestelmässä toteuttaa, vaan Raunutkin tarjoaa näitä erilaisia seurantaraportointipalveluita. Niin kyllä. Ne pystyy sitten olla osa kokonaisuutta. Kyllä. Joo, kyllä.
Eli ne on sitten kytkettynä tähän kiinteistöautomaatioon ja sieltä saa sen Kyllä. informaation. Joo, kyllä. Että silloin pystytään, ehkä sitten jos otetaan tätä IT-osaamista mukaan, niin saadaan vielä niin kuin ehkä vähän niin kuin laajemmin tuotua sitä esille sitten. Että tässä, joo, toi on ja varmaan sen takia se on osittain sitten tämä sähköautojen latauspiste-lakina tullut, koska nyt tämä sähköauto on niin uusi juttu ja se on niin kuin pinnalla enimmäkseen. Mutta mitäs tämän valvonta sitten, eli mainitsit, että 2025 mennessä, niin miten tätä valvotaan? Siinä laissa valvova viranomainen on rakennusvalvonta. Se on määritelty sillä viisin, että Kyllä. se on se valvova viranomainen tässä, joka vahtii näitä asioita. Ja silloin se tapahtuu ihan automaattisesti, kun tehdään jotain uudisrakennuksia ja sitten tällaisia niin kuin laajempia saneerauksia, niin rakennusvalvonta on mukana. Näissä ainakin. Näissä kohdissa ainakin rakennusvalvonta matkassa, joo. Joo, kyllä. Ja sitä kautta saadaan sitten eteenpäin. Ja on mielenkiintoinen, kun mainitsit tuossa aiemmin, eli meillä on siis tämä ympäristöministeriön asettamia lakeja ja sitten meillä on sitten näitä EUsta tulevia direktiivejä ja sitten siellä on näitä ehdotuksia ja monesti jos tätä lähtee sitten kylmiltään tuonne internetin ihmeellisen maailmaan googlailemaan, niin siellä huomaa, että siellä termejä ylisee. Näin saattaa käydä, joo. Lähtökohtaisesti EU-direktiivi on siis semmoinen, että sanotaan näin, että esimerkiksi Suomessa noudatetaan Suomen lainsäädäntöä, eikä niitä direktiivejä. Näin voi sanoa silleen niin kuin hiukan yleistetysti. Direktiivi on asiakirja tai EU-ssa tuleva juttu, vaatimus, jonka mukaan Suomen lakeja pitää säätää, eli Suomen lainsäädännön pitää niin täyttää tietyt direktiivit. Mistä tämä automaatiolaki, niin se on aika suoraan kopioitu niin kuin direktiiviteksti siihen lainsäädäntöön. Sitten jossain muualla, niin ehkä sen direktiivin vaatimusta täytetään jollain muulla tavalla. Lainsäädäntö voi olla tiukempi tai erilainen. Tästä voi olla käytössä ehkä joku vaihtoehtoinen menettely, että saadaan sama vaikutus kuin mitä direktiivi vaatii ilman varsinaista lainsäädäntöä. Esimerkiksi energiatehokkuussopimukset, joita Motiva ylläpitää, se on niin kuin vapaaehtoinen tapa toteuttaa, vaihtoehtoinen malli toteuttaa energiatehokkuutta. Niin tämä on se, mikä kannattaa muistaa, että direktiivi ei ole sama kuin Suomen laki. Että se ei ole tehty suoraan noudatettavaksi, vaan niiden mukaan säädetään lakeja, niin että lait toteuttaa nämä. Kyllä. Ja niin kuin mainitsitkin, niin että sitten voidaan niin kuin kopioida se ehdotus suoraan laiksi tai sitten tehdä jotain maakohtaisia, spesifisiä, jos on tarve. Näin voidaan tehdä. Tässä on aika monenlaisia toimintamalleja ollut menemättä niin nyt syvemmin tässä, miten tämä asia voidaan hoitaa.